Tervetuloa takaisin Platinumiin. Tässä jaksossa on vuorossa neljäs sali fighting-tyyppiä. Päästäänkin heti sinne, ei ole mitään alkusäätöä niin kuin edelliseen salille, että se pitää hakea sinne se salijohtaja, vaan nyt sen kun juostaa salille suoraan. Täältä löytyy Dawn. Kyselee, että oletko ottamassa salihaasteen vastaan ja oletpas kasvanut voimakkaaksi ja kyselee jotain Pokedexistäkin ja sit sieltä tulee tollain äijä, joka rupee laulamaan tuollaista hyvää settiä. Se on viides salijohtaja, Crasher Wake. Selittää siinä jotain, että se on just se Crasher Wake Pastoria Citystä ja se on visikouluttaja. Et Dawnit toivottaa vielä onnea salimatsiin. Niin täällä on ideaan tökkiin noin nyrkkeilysäkeillä noita tosiaan rengaskasoja kumoa, että pääsee eteenpäin. Et aika mielenkiintoinen idea, että tässä kestää aika kauan sen takia, että noi liukuu niin hitaasti. Täältä tulee eka matsi. Täältä löytyy oikeastaan pelkästään tätä Machoppia ja Machokea täältä saleelta. Tälläkin jätkällä on kolme, niin että tehtiin sen ekaan Aerial Lace. Ja sit sen jälkeen tehdään Quick Attackin. Mä oon napannut ne ekat hyökkäykset pois, tää ei ois mahtunut muuten yhteen jaksoon tää sali. Eipä sillä ollutkaan vissiin kuin yks. Ja jollain muulla kaverilla oli kolme matsoppia. Taisi olla tol, joka näkyy tosi ylhää. Machoppia kuin Machokea. Machokeita on kolme. Se on outo, ettei tää näy yhtään Machampia, kun täällä kuitenkin yleensä saleella on näkynyt kaikki muodot joltain Pokemonilta. No niin, täällä löytyy kolme Pokemonia. Machoppi. No se kaatuu yhdestä Aerialaisesta, sen voi näyttää. Ei kun Wing Attackilla tehtiin. Noin. Meditite. Näitä ei näy hirveästi, onkohan tää ainoa. No, löytyy onneksi siihenkin superi. Se kaatuu sinne. Salijohtajalta löytyy kolme Pokemonia, joista sen valttikortti on Lucario. Se on Fighting ja Steel-tyyppiä. Ja sen Attack ja Special Attack on molemmat hyviä, et se on ihan mukava Pokemon ja ihan hienon näköinen. Sille saa opettaa melkein minkä tyypin vaan iskuin. Oppii vähän kaiken näköistä kivaa. Äsken kassikotka on vielä jengin huonoin leveleet, niin nyt se vetää tän salin yksin, niin eiköhän se siitä saa kiinni porukkaan. Nyt tässä on seuraava kaveri nappaa sieltä kylkeä ja rupee mättämään. Kroagunk. Siihenkin meiltä löytyy superi. Täällä ei oo yhtään semmoista yllättävää Pokemonia, joka ei ois fighting tyyppinä kaikki on. Sinne meni. Mut sit taas ne on pelintekijät on yrittänyt estää, että näitä kaikkia hakata just tällaisella Staravialla, että noi Machoket kun ei kuole tälle yhdestä, niin sitten joillain taisi niinku, tais täällä olla. Niin Rock Tomb, se yritti käyttää sitä, mutta se meni huti. Että tässä varmaan kaatunut siihen, kun tuolla on niin hyvää attackia. Se on kuitenkin superi tähän. Itteensä on tällainen mielenkiintoisempi puzzle-kohta. Lienee, miten tän pääsee. Katsotaan sitä puolella. Sitten se on tästä alhaa, kun sit saadaan tää pitkä systeemi menee ylös. Ja noin kolme rengasläjää, mitkä on tolleen vierekkään, ne täytyy saada vielä räjätettyä, niin päästään siihen salijohtajan luokse. Yksi kolmesta alhaalla. Et täältä löytyy vielä yksi haastaja.
näitä ei ihan hirveästi tää salilla ollut. Tää taisi olla neljäs. Pitää täytyy Heracross. Meillä onkin siihen nelinkertainen superinen, ei oo mitään hätää. Eri aiheessa hoitaa duunit. Noin. Ja leveli tuli oikein. Nyt sai puolet tästä palkista, ei paha ollenkaan. Ja toi jätkä selittää, että sillä oli nälkä ja sen piikkiin meni. No älä selitä mitään. Turhaa selittää mitään. Sitten saadaan tää vielä tältä puolelta. Heti jos osuttais siihen. Noin. Sitten täytyy mennä tuolle toiselle puolelle. Saadaan noin kaksi vaihin tosta. Ihmettelin tässä vielä hetken, onko mitään muuta, mitä pitää tehdä. Täällä on aika paljon näitä lyhyet systeemejä, millä näitä voi liikutella näitä pötkylöitä. Joo, se mentävä tonne puolelle. Toki tää toppi lähtee. Jee. Yeah. No niin, nyt lähdetään taas toiselle puolelle. Noin. Tän saa kierrättyä. Sitten mä iskitään nää alas tästä. Ja toi. Noin. Nyt on tuo oikealla reittinen salijohtajalle. Ei ollut taas ohjaukset ihan hallus, kun menee enää mielenkiintoista tää hahmo taas. Noin enää vika kasaa vaille. Noin. Ja nyt tökätään vielä säkki sivuun, niin päästään haastaa Meiliin. Neljäs salijohtaja. Selittää, että tiedätkö mitä on olla vahva ja oletko valmis, minä olen ja... Tällainen epiin karttisysteemi tuohon. Tää ei ollu enää niin diskopainotteen tää tän opening setti. Se on tommoinen Dragon Ball tyyliin, että se alkaisi latailemaan. Meditite löytyy ekaan. Ei oo liian paha leveliin, että... Meni ainakin teorias yhdestä. Joo, ei meni käytännössäkin. Sinne meni. Ja ihmeen paljon tuli siitäkin expaa. Sitten täältä tuli Machoke. Ihme, ettei edes niinku tän salijohtajalla ollu Machoke. Outo juttu. Ei tää ei kaatunu yhdestä niinku kukaan muukaan Machoke tää salilla. Ja ohi menee. Täällä oli se. Ei mahtanu mitään. Sitten on vuorossa nää Lucario. Nämä olisin saanut tämän matsin paljon lyhyemmäs, jos mä olisin vaihtanut suoraan lihakilpeen, mutta mä rupesin liian heroikiksi ja yritin vetää täällä Staran vielä koko sali, niin mä jätin tän tähän, niin täältä tulee turpaa. Kun ei tää teki paljon vähemmän kuin mä luulin. Ei se tehnyt kun joku yksi viies on tohon palkkiin, niin vaihdetaan äkkiä orjamyyrä tähän, niin vähän lämää vastaan. Mutta ei tässä mitään, kun tää koko jakso oli pyhitetty tälle salille, niin kyllä näitä vähän kauemmin on kestä tää epin matsi. Hiilasin kaskukkaan. En kyllä tajuu minkä takia, kun ei se toimittu vasta. No, mutta on se aina hienompi, kun niillä on täydet HP. Ei tää lihakilpi hoitamaan homma kotiin. Toi Drain Punch niinku saa aina puolet HP:stä mitä se tekee vahinkoon, niin toi saa paranneltua, kun se tekee tätä. Hei, tän salin, tämän matsin jälkeen saadaan toi Drain Punch TM. Mut Earthquake on superi tohon, kun se on stiiliin ja Lucario kaatuu yhdestä. Ne olisit vähän mennyt, mutta ei silloin pitää väliä. Ois se mennyt muutenkin. Sit huimmat expat molemmille ja... Se myöntää sen tappio ja antaa mulle 4 000 rahaa. Se oli hyvä matsi. Itse sanoi, että voitin, että mä voitin ihan reilusti.
saatiin Koblebadge. Se varmaan liittyy jotenkin nyrkkeihin tai jotain, en tiedä. Ja nyt saadaan käyttää Flyta matsin, tai matsin ulkopuolella. Ja joo, tää oli Drain Punch. Ja se selittikin itekin siinä, että se pöllii vastustajan HP, kun se osuu. Nyt liuutetaan tää erittäin pitkä hihna loppuun. Et siellä oli vielä renkaat. Näillä on varmaan tosi kiva, kun joku lähtee aina tänne haastaa saliin, että pitäis keräillä näitä renkaita täältä loppupäivä täältä lattialta. Et Dawn odottaakin täällä. Et se, jos kun Galaktikin jätkät on pöllinyt sen Pokédexin ja mun täytyis mennä tonne joku varastolle auttamaan tuota. Mut se on ensi jaksossa nyt juosta enää tonne Pokécenterille. Niin ensi jaksossa on siis luvastoja tappeluja ja jatketaan sit eteenpäin. Morjes.